Topias Vilén kävi äsken ensimmäistä kertaa jäällä täällä St. Johnissa. Mitäs tuolla kaukalossa tapahtui? Mähän siinä luistelin ja päätin laukoa vähän kiekkoa, niin ainakin pleksi vähän hajalle. Niin, pleksi meni hajalle, sitä korjataan tuolla taustalla. Onko tälleen käynyt, tai kysytään näin, käykö näin useinkin? Ei sentään usein käynyt. Tällä kertaa sitten käymään tuolla. Mites minkälainen signaali tää on nyt vastustajille sitten? MM-turnaus alkaa Tapanin päivänä. Hirveä viiva pelata ilmeisesti ainakin.